Huomenta. Ho ja huomenta vaan tosiaan. Katsotaas. Joho, kyllä se mikki on päällä, jes. Varas ihan helvetin aikasi. Ihan saatana, no joo. On tää niinkö B sitten? Tää on tää speedrunner-koodi. On tunt... Katsotaan muistanko mä oikein. Kato! Kaunista huomenta, no... On kaunis. Kaunis huomen on. Ei vaan ylpeen neitsyt ja... Vaiko. Mä heräsin joskus. Noniin, sehän meni päin helvettä. Noniin, tähän striimi oli tässä. Nähdään ensi kerralla. Mä heräsin joskus jo 7 maissa. RIP elämä. Kuunnella biise. Jumalauta! Röllin korppi siellä. Oi, perkele! Mä oon pitänyt hypätä täysiä. Ei sekään ois kyllä välttämättä riittänyt. Tää on kyllä ihan rehellisesti mielestä tän pelin paskin kenttä. Tai mä en tiedä, on tässä niinku oikeesti RNG:tä, että on se kaikki vaan ajastettu. Että riippuen miten kauan sulla kestää mennä, niin ne on nyt tietyissä kohdissa, niin pitäis... Löytää se minä oikea. Tosiaan käytiin eilen moikkaamassa viimeistä bossia sillä lailla. Kurkattiin sitä vähän. Ui perkele. Nespille kyllä on törkysen mukava pelata aina aamussa. Mä en tiedä mikä siinä on. Onko se sitä oikeeta nostalgiaa, että on herännyt aamulla. Aamupiirityt katottu ja sitten... Oi perkele! Huomenta vaan TPL ja kapteeni Shuji. Lupas tälle päivälle vähän vilposempaa, mutta kyllä mun kämppä on edelleen semmonen helvetin plätsi, että... Jahu bullis ja laama! Kylläpä te ootte kaikki aikasi hereillä. Mikä teitä vaivaa? Oi perkele! Hidasti liikaa. Taas tänään töihin lähtö tossa, niin mä ajattelin, että no aloittais vähän aikaisemmin jos... Ennen 8! Niin minäkin laamu. Mä heräsin joskus 6 ja 7 välillä. Sitten mä väkisin... Makoilin sinne. Vähän yli 7, sitten mä olin, paska marja, minähän nousen sitten.
Kevät juhlassa hakee päättä todistuksen. Ahaa, okei. Okay. Eikä siinä kun onneksi olkoon. Onko paljonkin ihmisillä tänään juhlia tiedossa? Itellä ei oo yhtään, saan sit olla töissä. Varmaan hyvin hiljainen päivä. Eilenkin oli ihan törkeä hiljainen työpäivä. Tyyli 4 tuntia istuin, ja sitten viimeisen 1.5 tunnin aikana tuli 1 keikka sille. Yes. Kello 5. Se on. Se on ihan veikeä. Mä ihan tykkään kyllä kesällä herätä just joskus 5:ltä aamulla. Se on siisti. Tossahan viikon päästä melkein alkaa taas E3. Silloin tulee valvottua kyllä kaikki. Mä tossa kattelin niitä Suomen aikatauluja. Ne oli se sunnuntaina. Oli ensimmäinen 11. Juhlinsa. Joo ei. Ei kyllä varmastikään, jos tilaa, niin se kyllä autokuski varmaan vie, koska siihen mun reppu ei kyllä mahu paljon paskaakaan. Paitsi jos tilaa joku 200 vinksiä, niin sen mä ehkä pystyn viemään just. Joo, E3 tosiaan. Onko se sunnuntaina 11 illalla ensimmäinen striimilähetys ja sitten oliko se 5:ltä aamulla oli Bethesdan ja sitten oliko seuraavat sitten maanantai illalla ja oliko se Sonin oli sitten taas silloin joskus 5 aikaa aamulla tiistaina. Katon kaikki. Tulee taas niin sanottu all-nightereet. Mä oon varmaan viimeiset. Niin kauan mitä nyt on näytetty. 5 vuotta. Ollu niinku katton kaikki E3-set. Jaas, Rip Muhammed Ali. Ai Muhammed Ali on kuollut. Vai? Kun mä näin tossa jonkun elävä kollaasin. Mä olin sillä, aha, mitä se nyt 1-2 Muhammed Alista tehty tollanen katsoa ne elämäänsä. Tuohan sitä selittää, eikö se? Juhlarok. Meiltä puhuttiin ihan kastikkeessa jälkeen. Niin on. Söin muuta eilen vinkse. Tulin töistä, niin mulla on kauheen nälkä. Mä ajattelin, no, pitäisikö vinksejä, kun mä oon niitä kuskannut tällä viikolla varmaan 200 kappaletta, niin pitäisikö itekin? Pitäis kehittää joku hyvä iltaruoka. Aina kun tulee töistä, niin on aina kauheen nälkä. Ei tiedä yhtään mitä söis. Viime yönä, okei. Okay. Onko mitään tietoa, että mihin kuoli? Varmaan veikkaisin, että sairaus ja nyrkkeilijähän kuoli, niin joku aivoinfrakti tai joku sydän pettänyt tai tuskin se mihinkään yliannostukseen kuollut. No sehän on tullut se prinsen kuolinkin syy tossa. Onko se eilen vai toissapäivänä? Se oli yliannostus. Sillä oli annettu jotain voimakasta kipulääkettä, niin siitä oli tullut yliannostus. Voi saatana, tää on perseestä alku. Ihan noin pitänyt tehdä, mutta otetaan se mitä saadaan. Tää on tosiaan viimeinen kenttä. Tää jälkeen on sitten vielä niinku Le Boss.
Mä ajattelin, että se ei niinku ottais tosta, mutta näköjään se otti sitten. Oo. Sitä sattuu. Voi vittu tota niinku, miten ne on ajoittanut ton kärpäsen tohon. Mä ajattelin, että se ei osu sitten. Miksi mä otan ton sydämen kun siis tähän? Kato! Headshot! Päästin taas tähän mun lempikenttään. Yes. Tätä mä halusinkin. Tätä mä oon aina halunnut päästä kelkkailemaan Smurfin kanssa. Kato, nyt mä sain tuon elämänkin ja nyt vaan läpi. Kattokaa tätä MLG. Perkele! Älkää kattoko mitään. Pistäkää silmät kiinni. Pam padam. Miten mä sitä niin miten mä sillä yhden kerran sain niin älyttömästi sitten noita eläimiä tuohon viimeiseen kenttään? Tuntuu, että mä kuolin sen vaikka kuinka monesti, mutta... Ylettyisikö se tosta ilman tätä korppia? Vois sen sitä kokeilla. Muistais vaan aina sen kohaa, että missä se on. Sitten mä vihaan noita lumikarhuhiiri. Koska mun mielestä ne ollaan niinku hiiren korvat. Ei se yllä. Se on pakko. Tässä mä en kertaakaan hidasta. Voitais kokeilla. No, se meni ihan alright. Kyllä nyt uusiks. Tämmöstä tieteellistä koetta tässä. Kerron tämmönen näin päin helvetti. Joo. Siis ainakin tää ensimmäinen lintu on joka kerta sama. Eli jos et saa hidasta yhtään, niin sä lennät ulos. Miten näet? Sitten, että miten... Ui, että mikä hidastus. Tuo mun taisi vielä kehitellä joku hyvä strats. Stratsien stratsit. Kattelin eilen illalla TMR-striimeä, niin siellä joku venäläisten AVGN oli antanut jonkun shoutoutin TMR, niin siellä tuli joku 4000 venäläistä. Chatti oli aikamoista spämmiä sitten.
Sitten se alkoi esittelee TMR tota. Se oli ostan Framemeisterin. Mä aloin miettiä, että miksi helvetissä TMR ostaa Framemeister? Onko sehän ajoittaa jonkun verran input-lakia? Niistä se selittikin, että se vetää kuvaputkitölle sen Framemeisterin kiinni, kun sillä on RGB-modaus tulossa Nessiseillä jollakin tyypillä. Niin. Se sitten menee niin, että se niinku splittaa kuvan niin, että se tuo niinku telkkariin tuo Nessin kuva. Mutta striimiin tulee sitten tää Framemeister-versio. Oli sillä aivan, aivan. Aivan. No ajatellutkaan, että sehän voi olla niin, koska mä aina vähän naureskellut Framemeisterille. Pitää saa pikselit näkyviin HD-telkkarilla. Mä tykkäänkin, että Nessissä pitää olla vähän sellainen sumunen kuva. Että. Anteeksi, katsoin omaa striimikuvaani. Tsekkailin vaan, että näkyykö. Mitä ne on nuo interlaceit. Tää ei näköjään nyt ei näy. Näkyykö nuo ässät muuten teillä? Näkyy joo. Ne on vähän sillä lailla, että... No ei ne itseasiassa vilmu. Mä en tiedä mitähän mä tossa ajattelin. En varmaan mitään. Se on ihan normaalia. Voi niinku tietää, että pitää tossa mennä ihan vitunko vai alkaa hidastelee vähän aikaisemmin, sä et tiedä missä kohdalla tuo saatanan lintu. Mulla on jäänyt itseasiassa ton Fire Emblemin pelu aika pahasti, mietin tossa eilen, että en oo sitä nyt taas pelannut pariin päivään. Mikä se nyt vähän harmittaa, että se on vähän sillä lailla. Siellä on ihan niin hyvä, mitä mä toivon. Tai pitäis jaksa pelata se Birthright ja katsoa, jos se Conquest olisi enemmän mun tyyli. Tossa Fire Emblem Birthrightissa on semmonen ärsyttävä homma, että... Tai aina kun sä meet yhden tappelun, jotka on yleensä ihan vitun tyylisiä, koska toistaiseksi ne on ollut ihan samoja. Siellä ei ole mitään hauskaa ja pientä twistiä, sitä ne... Ne on niinku kopioita melkein ne kaikki taistelut toisista. Se juonikin on vähän... Mutta lähinnä sitten aina kun sä menet niinku tappelun, niin se on semmoinen mobiilimäinen, mä en osaa selittää, mutta se on vähän semmoinen mobiilimäinen feeling, että kun sä oot pelannut sen tappelun, sä lennät sen baseen, tai menet sen baseen, sä voit... Siellä aina niinku uudelle voit käydä juttelemaan ihmisille ja mennä kolosseumille ja sun muuta. Ne samat läpät joutuu aina toistaa, sitten ne on aina ihan vitun tylsiä. Sitten jos et sä tee niitä, niin sä et saa sitten niinku materiaaleja, joilla sä voisit sitten niinku... Fuusio ja sun aseita sun muita, niin se on vähän niinku semmonen pakollinen paha, niin se on vähän sitä kun oikeissa Fire Emblemissä ei oo mitään tollaista, missä voit vapaasti liikkua. Se on vaan semmonen valikko, missä vähän nopsasti käy juttelee ihmisille. Ja kaikki on sillä hyvin nopsasti tehty. 4 lisärillä! Nyt on urne!
henkisen taisto, että ostaako 20 kassillisen helvetin hyvää saksalaista salamia. Jääkaupassa ihan vitusti salamia. Miksi ostit 20? Eikö ois saanut vähemmällä? 5 lisäriä. Vittujen kevät. Pääsin mä saan ton lisäri. Voi tossa Tampereella on aina välillä on noita ruokatoreja, että just jotain saksalaisia ja tanskalaista ja vaikka mitä tollasia myyjä, jotka myy oman maansa tuotteita. Brittiläistä toffeita ja sun muuta, niin sitten tota siinä on sitä ollut saksalaista salaamia ja bratwurstia ja vittu mä sitä en saakaan tota. Mä sanon yhden lisärin sitä sieltä bonuksesta. No. Nyt jos se ei mene läpi, niin vittjat ei ikinä. 5. Itse mä tykkään kyllä tästä biisestä. Olisin vaan halunnut hypätä ton päällä, mutta se ei oikein onnistu. Noin. Vaan niin saatana varovasti. What? Mitä sä tiputit sen? Tein vaan se helaan siihen. Se on... Mut siinä kojuussa paras tarjous on 20 laitelma erilaisia makkoja just semmosella kansainvälisen marketilta ostin. Nyt ovat Jyväskylässä. Viime vuonna ostettiin porukoiden kanssa samanlainen salamilaite. Lautanen on hyvin. Joo. Siis... Oohan maggaraha on hyvä. Ja salami varsinkin. Joo vaan Tuubo, mitäs sun smurfailut tälle aamulla? Lisääri sieltä. Wow, mikä MLG Dotket. Hoho, wow. Kattokaa minkälaisessa patternissa nuo menee. Lisääri. Haha, bossille kuolematta. Permari ykkösen läpi, no ne. Aivan, se jää tohon. Ei! Lintu saatana, mitä sä teet? Kyllä ehkä paske viimeinen bossin taistelu. Lintu kusee kaikki. Kakkosen perä, jahas. Tuupolle maistuis tänään number two. Kattokaa tätä. Ymmärrätte, miksi mulla menee tässä aina hetki. Jaanko mä missaisin tässä jotain? Thank you.
Kuolin taas! Kattokaa jumala, otetaan perseestä. Kato! Tyhmät pikselintarvot pitää saada tuo pähkeen tuon laudalla. Hei hei, Smurfinalta sain tänä! Yes. Lähetäänkö smurfailee smurfiin? Congratulations, your courage and bravery has thwarted Carmel's evil plans. The Smurf are waiting impatiently for your return to Smurf, a big part in your honor. GG, kyllä. Varataan viherpippuri Hasselpähkinä salalle. Kuulostaa hyvältä. Nesperson. Bid managersi varma. Sitten pitäisi keksiä jotain muuta. Alberto Gonzales. Siinä on miesten mies, kuulkoos. Sellainen säveltäjän ero, että ei toista. Mitä me sitten keksittäis? Mä aloin yhden asian muuten kokeilla. Minkälainen tää peli on hardilla? Kokeillaan ihan oviksi. Mä en oikein ymmärrä, miten tästä voi niinku varsinaisesti tehdä vaikeamman. Ilman sen suurempia muutoksia. Se, että bossi kestää enemmän. Katsotaan ihan uviksi. Ei oo kai nähnyt tosiaan. Näitä alkupään kenttiä. Mä voisin miettiä tosiaan, että mitä peliä pelattaa sitten? Ai saatana. Nessi se melkein pitää olla, koska mä en jaksas vaihtaa asetuksia. GameCubelle tai PS3 tai millekään muulle alustalle. Mainitsin nuo, koska niille mulla olisi muutama peli, mikä pitäisi riimata. Voi perkele! Joo, eikä tää riitä näeksä enemmän. Mä käytän streamia offline and will be back. Oi. Eli nähdään ihan kohta.